Monia vuosikymmeniä sitten vanhasta maailmasta kotoisin oleva perhe päätti tarttua elämänsä tilaisuuteen. He pakkasivat kaikki tavaransa ja lähtivät vaaralliselle matkalle kotimaastaan Kroatiasta kohti uutta maailmaa. Jonkin ajan kuluttua he löysivät unelmiensa asuinpaikan. Tämä paikka sijaitsi lopulta Kanadan kaukana pohjoisessa. Siellä he rakensivat itselleen ihanan pienen talon, jonka he myöhemmin muuttivat viihtyiseksi aamiaismajoitukseksi, johon mahtui vain muutama vieras kerrallaan. He viettivät koko elämänsä tässä talossa. He saivat myös 2 tytärtä, jotka kasvoivat täällä. Käytyään useita kertoja kotimaassaan, molemmat tyttäret päättivät, että haluavat palata juurilleen. He jättivät elämänsä Kanadassa taakseen ja aloittivat uudet elämät Kroatiassa. Heidän vanhempansa jäivät asumaan Kanadaan, mutta valitettavasti sairastuivat ja menehtyivät pian toistensa jälkeen. Isä menehtyi viimeisenä vuonna 2005. Siitä päivästä lähtien kukaan ei ole enää käynyt talossa. Tyttärillä ei vaikuta olevan kiinnostusta siihen, mitä sisälle on jäänyt. Ensimmäistä kertaa 20 vuoteen avaamme ovet ja annamme teille vilauksen sisätiloista. Tervetuloa takaisin kaikki Bros of Decay-sarjan uuteen jaksoon. Olen Leslie ja tänään kameran takana on taas Danny. Haluan kiittää teitä siitä, että lähditte kanssani Kanadaan, missä olemme tänään. Dannyn linkit löytyvät kuvauksesta ja aiomme dokumentoida tämän paikan yhdessä tänään. Missä siis seisomme tänään? Kuten näette ympärilläni, seisomme aikakapselitalossa, joka kuului aiemmin Pasalitsin perheelle. Voitte nähdä sen täällä seinällä. Kyseessä on kroatialainen perhe. En ole varma, lausunko heidän sukunimensä oikein. Mutta Pasalitsin perhe asui täällä ennen. He muuttivat nuorena Yhdysvaltoihin sen jälkeen, kun perheen isä oli ollut armeijassa. Ja kuten näette, tämä on täydellinen aikakapseli, jonka he jättivät jälkeensä. Kaikki rapistuu ja hajoaa. Mutta kaikki heidän muistonsa, esineensä ja kaikki muu on yhä täällä sisällä. Olemme nyt Bed and Breakfastin eteishallissa. Tämä perhe piti aikoinaan Bed and Breakfastia, mutta tämä oli myös heidän oma kotinsa. Aloitetaan ulko-ovesta, josta tulimme sisään. Meillä oli itse asiassa todella hauska keskustelu eilen illalla. Joo. Tämä on siis sävytettyä lasia, eikö niin? Värjätty. Värilasia, okei. Okay. Ero oli siinä, että värilasi oli värjättyä lasia. Värjätty. Ja sävytetty lasi oli vaan sellaista kylpyhuonelasia. Joo, että siitä ei näe läpi. Se valkoinen, josta ei näe läpi. Joo. Juuri niin. Upea ovi tässä, kauniisti veistetty. Wow. Ja aivan sen yläpuolella voitte nähdä paikan rapistuvan vuodesta 2006 lähtien, luulisin, kun se jätettiin taakse ja hylättiin. Upea kristallikattokruunu täällä käytävässä. Täällä on varmasti ollut todella lämmintä ja tänne on ollut mukava tulla. Kuten näette, tämä on portaikko, jota talon vieraat käyttivät mennäkseen yläkertaan. Tuolla on pieni kyltti, jossa lukee ei vapaita huoneita. Kun jokainen huone oli varattu. Tästä on kulunut jo pitkä aika, kuten näet. Katot ja seinät rapistuvat yläkerrasta. Yksikään vieras ei ole nähnyt tätä paikkaa parin vuosikymmeneen. Okei, aloitetaan kierros täällä. Luulen, että meidän pitäisi mennä ensin tähän huoneeseen. Mennään ensin tänne. Ja voimme nähdä, että jonkun takki on jätetty tänne. Talon isäntä. Minun täytyy vielä selvittää hänen nimensä. Hän oli ennen metsästäjä. Ja tämä vaikuttaa vähän sellaiselta metsästystakilta, jota käyttäisit pysyäksesi lämpimänä metsässä eläimiä etsiessäsi. Täällä on jätetty myös huiveja ja kaikkea muuta. Ja kyllä, tässä osassa on todella kylmä. Joo. Koko lattia halkeilee, kuten näet. Joo. Olen kompastunut tähän niin monta kertaa kuvatessani ja tehdessäni B-roll-materiaalia, että se on ihan hullua. Luulen, että se on tapahtunut jo parikymmentä tai useammankin kerran. Mutta tervetuloa heidän asuintilaansa. Luulen, että tämä oli enemmänkin yhteinen tila sekä vieraille että heille itselleen. Heillä on asuintilat alakerrassa. Siellä Pasalic-perhe itse asui.
Mies ja nainen sekä heidän 2 tytärtään asuivat. Vieraat olivat yläkerrassa. Ja tämä oli enemmänkin yhteinen tila. Tässä on tämä upea viktoriaaninen penkki. Se on kauniisti verhoiltu. Kaikki peitot on yhä siinä. Tän täytyy olla yksi kauneimmista esineistä, joita olen löytänyt tutkiessani tätä puolta maailmaa Pohjois-Amerikassa ja Kanadassa. Varsinkin kun lamput on aivan sen vieressä, kristallilamput. Tässä asetelmassa kaikki on aivan täydellistä. Meillä on myös villieläinmaalaus sen takana, peura, kuten näet. Upeasti maalattu. Talon isäntä. Hän oli innokas metsästäjä. Se oli hänelle rakas harrastus. Tämä oli hänen tapansa lievittää stressiä. Katso näitä roikkuvia lyhtyjä, joita meillä on täällä. Ne ovat upeita, eikö vain? Joo. Oletko koskaan nähnyt mitään tällaista Euroopassa? Ei. Se näyttää tulevan Euroopasta, mutta Siinä on eurooppalaista vaikutusta. joo, aivan varmasti. Ehdottomasti itse asiassa pidän siitä todella paljon. Joo. Vielä yksi lyhty seisoo tässä. Jonkin verran kuparimessinkin pinnotetta ja sitten tämä sohvapöytä alhaalla. Ja luulen, että meillä on ensimmäiset esineet täällä. Siinä lukee Broka ja Kroatian tapaamiset. Joten nämä olivat luultavasti lomakuvia, kun he menivät tapaamaan perhettään Kroatiaan. Kuten näette, kaikki kuvat ja muistot ovat yhä täällä. Nämä ovat ehdottomasti lomakuvia heidän ajaltaan Kroatiassa. Oi, nämä näyttävät sotakuvilta. Kaikki talot ovat täysin raunioina. Ne vaikuttavat lomakuvilta, mutta en ole täysin varma. Joo, ne on varmaan sekaisin. Nyt näen. Todennäköisesti talon miehet lähtivät metsästämään Kroatiaan. Ja sieltä nämä kuvat ovat peräisin. Tämä ei ole se talo, jossa olemme nyt. Tässä on yksi heidän tyttäristään ja tässä on perheen äiti. Wow. Paljon kuvia. Selvä. Aion laittaa tämän takaisin siististi myöhemmin. Ja tässä meillä on Russia's Story. Siistiä, kato tätä. Tässä vihkosessa on jopa kuvia. Se on olohuone. Tuo on sohva. Ja näet jopa lampun roikkumassa tuolla. Ja Se on hullua. Katso tuota. Voi luoja, se oli kaunista. Jos katsot tänne ylös, tuolla katossa roikku ennen kattokruunu. Ja tässä talossa, tässä huoneessa oli useita tällaisia sohvia. Ja tässä on tämä ovi. Katso tuota. Se on uskomatonta. Katso noita kukkia ja kaikkea tuolla ylhäällä. Rakastan sitä. wow. Tuo on hieno löytö. Ja se on tämän venäläisen kirjan sisällä. Ai, se onkin kirjoitettu englanniksi. Venäjä. Siinä lukee... Se käsittelee Itä-Eurooppaa ja Venäjää. Ja Joo. okei, todella mielenkiintoista. Ja meillä on niin paljon enemmän muistoja täällä alhaalla. Koko tämä laatikko on täynnä lomakuvia. Tässä näkyy talo ulkoa siltä ajalta, kun Bed and Breakfast oli vielä toiminnassa. Kuten näet, tässä on toinen kuva sisältä. Joo. Täysin hullua. Kuten näet, tässä näkyy tämän kodin ennen ja jälkeen. Tässä näemme yhden kuvista, jossa hän oli metsästämässä. Näet hänen koiransa ja aseen nojaamassa lava-autoon. Wow. Aivan hullua porukka. Nämä ovat parhaita löytöjä, joita voi tehdä tutkiessa. Aion laittaa tämän nätisti takaisin, jotta voimme jatkaa pidemmällä. Tällä puolella huonetta meillä on samanlainen järjestely, kuten täällä roikkuva lyhty. Se oli tämän talon ominaisuus, joka teki siitä sellaisen kuin se oli. Rakastan myös tätä kaiverrettua peiliä. Mietin vain, onko tämä käsin kaiverrettu peili vai olisiko tämä jotain tehtaalta tai jotain sellaista. En ole siitä varma, mutta se näyttää todella upealta. Tuoli seisoo täällä alhaalla. Positiivinen elämä ja terveys. Positiivinen elämä ja terveys. He olivat ehdottomasti kiinnostuneita siitä. Mitä? Mitä? Vain pala tyynyä. Kyllä, verhoiltu istuin tai jotain, tai tosiaan tyyny.
Katso, ehkä voit käyttää sitä juomien tarjoilua vieraille. Mutta se olisi hyvin epävakaa. Joo, ei. Se oli ennen taulu, joka roikkui seinällä. Okei. En tiedä. Voitko kuvitella ripustavasi tämän seinälle kotonasi? Näyttää tosi hauskalta, eikä? Niin. Joo, en tiedä. Mutta Danny, katso tänne. Valokuva-albumi. Oi, joo. Vielä enemmän kuvia ja muistoja. Siis tämä on ehdottomasti se talo, jonka olen kuvannut. Olemme kuvanneet monissa paikoissa Yhdysvalloissa ja Kanadassa, mutta tässä talossa on eniten muistoja ja historiaa jäljellä. Tässä näet lapset istumassa keittiössä, jonka aiomme kuvata myöhemmin. Tässä he ovat järvellä. Näistä kuvista, jotka löydämme täältä, näkee selvästi, miten nämä ihmiset ovat ennen eläneet tässä talossa. Wow, nämä on todella rapistuneita. Se on hullua. Katsotaanpa tänne. Kauniita kuvia. Mutta niin monta, en tietenkään voi käydä kaikkia läpi. Joo. Tietysti. Kroatialaiset ja itä-eurooppalaiset yleensäkin ovat ihmisiä, jotka pitävät hyvästä juomasta. Joten meillä on täällä pöydällä juomia, tietysti. Ja nämä ovat, kuten näette, kirjoitettu kroatiaksi. En tiedä, mitä tämä on. Minkälainen juoma. Etupuolelle on myös kirjoitettu joitakin numeroita. Voi ei. Aiot haistaa sitä. Joo, ein Wort. En usko, että toinen saa alkoholia. Se haisee yskänlääkkeelle. Yäk. Joo, se on niitä yrttijuomia, joita juodaan Itä-Euroopassa, Saksassa, Itävallassa ja sellaisissa paikoissa. Meillä on täällä pöytäviiniä. Punainen pöytäviini. Okei, en ole koskaan nähnyt tota ennen. Ja pullo perrieriä. Ja tässä meillä on paikan omistaja, talon isäntänä. Ja hän oli metsästäjä. Hän myös pyöritti majataloa ja liiketoimintaa. Ja tässä kuvassa näet osan Kroatian lipusta kuvan yläosassa. Ja tämä oli luultavasti ajalta, jolloin hän oli vielä armeijassa. Ai ei, hän on jo melko vanha tässä kuvassa. Ehkä. Metsästystakki tai jotain sellaista. Joo, ehkä hänellä oli lippunsa metsästystakissaan tai jotain sellaista. Nämä ovat veitset. Isäni harrastaa myös metsästystä silloin tällöin. Ja he käyttävät näitä veitsiä eläinten paloitteluun ja teurastamiseen. Nämä ovat hyvin tyypillisiä metsästysveitsiä. Tässä on jopa logo näkyvissä. Valmistettu Shefford Fieldissä, Englanti. Niin veitsessä lukee upeita kappaleita. Ja täällä on myös kirja Ranskan historiasta. Wow, pelkkää Ranskan historiaa ja vielä enemmän kuvia, Danny. Joo. Se on hullua. Tämä talo on täynnä kuvia. Ehkä nämä ovat ne 2 lasta. Äiti 2 lapsen kanssa. Kato tuota, 2 tyttöä. Se on ihanaa. Todella ihanaa. Tässä on äiti, kun hän oli hieman vanhempi. Ja tässä meillä on toinen kuva lapsesta. On niin musertavaa nähdä kaikki nämä muistot tänne jätettyinä. Meillä on vielä yksi pieni nurkka täällä, ihana lamppu, jonka päällä on kukkia. Ja jälleen kerran Kroatian värit palaavat esiin siellä. Miten joku Kroatiasta päätyi näin pieneen kaupunkiin Kanadan syrjäseudulle? Siellä on kirjaimellisesti -20 astetta tällä hetkellä. Se on hullua, koska Kroatiassa on aina hyvä sää. Sinä olet Portugalista, Danny, joten sinäkin varmaan. Nyt me muutamme tänne. Ei. Nämä ihmiset ovat lämpimiä. On liian kylmä. Te olette lämminverisiä. Voi, katsokaa tätä nenäliina-annostelijaa. Valitettavasti se on täysin muovia. Sanon ihan suoraan, että se näyttää upealta. Ja paljon tavaroita täällä lattialla. Taaskin. He-albumit. Hääkertomus. Joo. Tämä on ehkä... Tässä me... Oi, sitä ei ole kirjoitettu. Okei. Ehkä täällä on joitain kuvia. Tämä on silloin, kun he olivat nuorempia. Tämä on ehdottomasti äiti. Oi! Aivan niin. Tämä on se... Joo, tämä on se pariskunta, joka asuu täällä. Nämä olivat ne kroatialaiset, jotka muuttivat tänne. Valitettavasti en vielä tiedä heidän nimeään. Wow. Tämä saattoi olla heidän tyttärensä, joka meni naimisiin.
Joo, yksi heistä. Joo. Yksi 2 tyttärestä, jotka menivät naimisiin. Se on uskomatonta. Ehkä se toinen albumi on toiselta tyttäreltä. Wow, tämä kuva on uskomaton. Upea. Anteeksi. Se toinen albumi. Ehkä se on toiselta tyttäreltä. Joo. Sainpa jopa vähän baureaktioita. Joo. Täällä on niin paljon kuvia. Lopetan nyt kuvien katselun ja tiiketaan kierrosta eteenpäin. Ja sitten meillä on ruokailutila, ruokasali, jossa perhe kokoontui yhteen, mutta myös majatalon vieraat tulivat tänne luultavasti illalliselle, ehkä myös aamiaiselle. Perheen äiti, hän valmisti kaikki ruuat ja kaiken muun. Toivon, että he toivat B&B:hen jonkinlaista kroatialaista tunnelmaa. En ole vielä löytänyt mitään sellaista, mutta kuvittelisin, että joku Kroatiasta tuleva toisi jonkin verran perintöään liiketoimintaansa Yhdysvalloissa ja Kanadassa tietenkin. Katsoppa tänne. Me vain katselimme. Tämä on perheen vakuutuslasku. Ja kuten näette, tässä meillä on perheen jäsenten nimet. Eli Branko ja Hildegard. Branko on perheen mies ja Hildegard on perheen nainen. Pasalic siinä lukee takana. Heidän sukunimensä. Me löydettiin se, veli. Sinä löysit sen. Joo. Ja kato tänne. Tässä on ruokapöytä. Ja sen ympärillä on vain 4 tuolia. Se on aika mielenkiintoista. Miksi tuoleja on vain 4? Missä vieraat istuivat ennen? Nee. Ehkä se oli vaan vieraille. Ehkä. Ehkä he vain söivät alakerrassa. Voisiko tämä olla vanha kuva Bronkosta? Joo, siltä Ehkä vähän näyttää. vanhempana. Joo. Täällä on ikään kuin sokeriannostelija. Ja jälleen kerran tässä huoneessa, katsopa tuota, meillä on samanlainen kattokruunu tai lamppu roikkumassa katosta. Siinä on erilainen verhoilu, mutta se on samaa tyyliä. Ja pidän siitä todella paljon. Me vain kytkemme sen pistorasiaan. Joo. Luulen, että he toivat sen Kroatiasta, koska se ei ole seinässä, tiedäthän. Johto vain roikkuu. Olen ollut Kroatiassa ennenkin, mutta en ole ollut ihmisten kodeissa aiemmin. En ole tutkinut paikkoja siellä, joten en tiedä, onko tämä jotain hyvin tyypillistä sille maalle. Mutta arvelisin, että se olisi ollut. Joo. Tämä on jotain, mitä en ole koskaan ennen nähnyt. Okei, mitä meillä on täällä? Asiakirjalokero, Todella vanha pölynimuri. kuten näet, lattialla on paljon tavaroita. Ja sitten meillä on tämä pieni nurkkaus. Se on todella mielenkiintoinen. Ensinnäkin Oodi Kanadalle. Kanada, rakastan sinua. Se on kaunis maa. Leonardo da Vinci seinällä. Selvä, eikö niin? Joo. Ehdottomasti. Joo. Ja sitten meillä on tässä kuvassa esillä perinteisiä kroatialaisia vaatteita. Portaiden orja. Jovina, en tiedä. Vuosi on 1922. Tämä on kalenteri Kroatiasta. Wow, todella hienoa. Niin. Sitä ei voi avata liikaa, mutta kuten näet, se on perinteinen kalenteri Kroatiasta, joten he halusivat ehdottomasti tuoda esiin perinteitä heidän kodissaan. Joo. Ehkä heidät pakotettiin muuttamaan tänne, tai heillä ei ollut vaihtoehtoa. En tiedä, mutta höpötän vain nyt. Meillä on täällä joitakin kasetteja klassisesta musiikista. Ehdottomasti sen ystäviä. Myös hyvin taiteellisia ihmisiä. Selvä. Pokaali. Branko Pasalic on talon isäntä vuonna 1996. Hän voitti pokaalin ja voitti sen luultavasti metsästyksessä. Ehkä se oli vuoden ensimmäinen laukaus tai jotain sellaista. En tiedä. Katso tätä, Dani. Meillä on täällä seinällä toinen perhekuva. En näe Brankoa ja Heiregardia siinä. En ole varma. Ehkä tämä on perhekuva heidän Kroatiassa olevasta perheestään. Oi, ehkä. Joo. Heidän alkuperäinen perheensä Kroatiassa. Juuri niin. Hyvin ajateltu. Katso tätä pulloa. Me tiedämme, mitä se on. Se on ehdottomasti vodkaa tai jotain sellaista. Siinä lukee Jugoslavia. Jugoslavia oli aiemmin, Kroatia oli osa Jugoslaviaa ja Jugoslavia jakautui useiksi maiksi. Slovenia, Kroatia, Albania. En aio sanoa niitä kaikkia, koska teen todennäköisesti virheitä. Mutta kuten näette, tämä on perinteinen viinapullo. Voitte jopa nähdä, että korkista tulee ikään kuin hiuksia ulos. Joitakin hiuksia tulee sieltä ulos. Se esittää hattua ja on aika kaunis katsella.
Wow. Niin paljon mielenkiintoisia asioita tässä talossa. Tässä päällä on kasvi ja alla on tämä kaappi, jossa näemme jälleen paljon tämän perheen esineitä. Ehdottomasti myös uskonnollisia ihmisiä, Dani. Katso tätä. Pyhä Raamattu on täällä. Aivan niin. Pyhä Raamattu. Ja luulen, että tämä oli joskus jonkinlainen korurasia. Siinä on Kroatian värit ja Kroatian lippu. Mutta siellä ei ole enää mitään. Sydämen muotoinen. Sydämen muotoinen. Joo. Nauhoitushetkellä on 13. helmikuuta. Huomenna on ystävänpäivä, joten olisi sopivampaa, jos kuvaisimme tämän huomenna, tämän sydänkirjan kanssa. Joo. Katsotaanpa, mitä muuta täällä on. Meillä on täällä joitakin kyniä, muutama juttu. Taas yksi valokuva-albumi, ihmisten lomakuvia. Joten jätetään tämä tähän. Tässä on Branko ja Heidegard istumassa kauniin järven rannalla Kroatiassa, luultavasti. Se on uskomatonta. Wow, nämä ovat ehdottomasti kuvia Euroopasta. Joo, 100%. Se näkee kaupungeista. Kaunista. Tässä meillä on Kroatian lippu ja kaikki johtaa takaisin Kroatiaan. Okei, suljetaanpa tämä kaunokainen. Vielä muutama asia täällä. Radio ja muuta sellaista, mutta ei mitään erityisen mielenkiintoista. Ehkä joitain levyjä, joita voimme näyttää täällä. Se on jäässä. Joo, se on jäässä, voi luoja. Kaikki on tarttunut yhteen. Mutta nämä ovat levyjä, joita he soittivat tällä levysoittimella, joka seisoo tuossa. Okei, ja sitten on keittiön vuoro, jossa Heidegard valmisti ateriat talon vieraille, Brankolle, tyttärilleen. Hän valmisti rakkaudella aterioita. Rakkaudella tehtyjä kroatialaisia ruokia tässä keittiössä, joka on nyt valitettavasti täysin rapistunut, kuten näet. Katto on romahtanut tiskialtaan päälle täällä. Se on aivan hullua. Rakastan kaikkia tämän talon sisustusyksityiskohtia, jotka ovat yhä jäljellä, vaikka tämä paikka rapistuukin. Kattokruunut, valaisimet, kaikki edustavat heidän maataan. Joku laittoi lautasen tähän väliin pitääkseen sen kiinni. Kuten näette... Oi, Totta kai. eurooppalainen. Minun täytyy sanoa teille, kaikille amerikkalaisille, jotka katsovat tätä videota. Teidän kahvinne ei vedä vertoja eurooppalaiselle kahville. Me juomme espressoa ja se on todella vahvaa kahvia. Ja minä ja Danny kamppailemme täällä Yhdysvalloissa löytääksemme hyvää kahvia, hyvää vahvaa kahvia aamulla. Joo, mutta nämä ihmiset, kun tulit heidän aamiaismajoituksensa, saisit ehdottomasti hyvää Euroclean kahvia. Vahvaa eurooppalaista kahvia. Ihanaa. Rakastan sen muotoa. Rakastan kaikkea täällä. Kyllä, he yrittivät ehdottomasti sulkea sen. Katsotaan, voimmeko avata sen. Wow. Jopa ainesosaluettelot ja kaikki ovat yhä täällä. Mitä meillä on? Yksi teelusikallinen pekonia, yksi sipuli. Selvä. Ai. Tämä on hapankaalin valmistamiseen. Tiedätkö hapankaali? Ai, nuo ovat reseptejä. Nuo reseptejä, joo. Hapankaali on, kun en oikein osaa selittää sitä tarkalleen, se on jotain saksalaista. Tässä sanotaan, että lämmitä, nämä on mikroaaltouunin ohjeet. Ja kaikki lasit on tietysti myös täällä. Mitä muuta meillä on? Täällä ylhäällä on hyvin pieni uuni. Katso tätä, meillä on joitain laatta tässä. Tämä on Paskalikin perheen lahjoittama kantolevy, siinä lukee niin. Wow. Jopa pyyhe roikkuu täällä yhä. Yhä täällä. Kaikki kattilat ja pannut ovat yhä kaapeissa. Täälläkin oviaukko nurkassa. Ja sitten ruoanlaittopaikka, jossa perheen äiti valmisti kaikki ateriat. Siellä hän täytti vatsat ja teki ihmiset onnellisiksi. Kaikki hänen laitteensa ovat yhä näissä kaapeissa. Vau. Tää on hullua. Se on aivan hullua. Selvä. Suljetaanpa nämä kaunottaret. Nämä ovat yhä täynnä maitoa. Ihanko totta? Joo, granulats. Ai ei, se on sokeri. Zucker. Sokeri. Sokeri, niissä. Joo. Se näyttää maidolta. Joo, se näyttää maidolta.
Tätä me emme tee Euroopassa. Ja sitten täällä on pieni maustehylly, jossa on yhä kaikki hänen rakkaimmat mausteensa. Näyttää siltä, että näitä ei ole ostettu kaupasta. Wow, täällä mausteissa on yhä jopa etiketit jäljellä. Teinkö minä juuri... Se on pippuria. Revin vain etiketin irti. Okei. Ja sitten tässä on myös kokonainen keittiösaake. Niin paljon tavaraa. Ja tänne on jäänyt niin paljon tavaroita. Wow, se oli Pääsiäismuna, joka avautuu ja paljastaa näille pääsiäispupuille olohuoneen tai makuuhuoneen. Se on uskomatonta. Myös täällä on vaaka. Selvä. Niin paljon asioita ja esineitä katsottavana. Haluan avata myös tämän kaapin täällä. Tämä ei edes enää aukea. katon takia. Se osuu kattoon. Mutta kaikki on myös yhä täällä. Kaikki heidän ruokansa, kaikki mausteensa, kaikki. Tässä on vaniljaa ja aromiuutetta. Tämä on hullua. Oi! Ja tässä hyvin epätarkka kuva. Myös hyvin epätarkka perhekuva. Selvä. Oodi veljelleni tietenkin, joka haluaa aina kurkistaa jääkaappiin. Täällä on vielä muutama asia jäljellä, mutta ei paljon. Näetkö sinne sisälle? Siellä on vielä muutama asia jäljellä. Ja sitten yksi asia, joka minun täytyy mainita ennen kuin jatkamme. Tämä on viimeinen kalenteri, joka ripustettiin tähän huoneeseen tässä talossa. Ja siinä lukee syyskuu 2006. 5. 6. Joo, 6. Joo, 6. Okei. 6, kyllä. Syyskuu 2006. Ja se tuo meidät takaisin siihen, mistä aloitimme videon. Mutta yläkerrassa olivat asuintilat, eli alueet, joissa vieraat yleensä majoittuivat. Mutta kun menemme tästä oikealle, sitten menemme kellariin. Ja tämä on itse asiassa paikka, jossa Pasalicin perhe, Branko ja Heidegret. Heidegret? Heide. Helle. Se on vaikea nimi lausua, joo. Se on todella vaikea nimi. Asui ennen. Okei. Mennään heidän kellariinsa. Meidän täytyy olla täällä vähän varovaisia, koska kuten näet, koko porpaikko on romahtanut täällä. Voi luoja. Vain 17 vuoden autionaolon jälkeen tämä on tapahtunut. Kuten näette, koko seinä. Joo, hajoaa täällä. Se murenee. Hullua. Kuten Yhdysvalloissa ja Kanadassa, talot rapistuvat erittäin nopeasti. Toisin kuin Euroopassa, jossa talot kestävät tuhansia vuosia. Täällä ne näyttävät katoavan muutamassa vuosikymmenessä. Se on vain puuta. Se on pelkkää puuta. Katso kattaa. Joo, Se on vain puuta. pelkkää puuta. Keskitytään nyt heidän asuintiloihinsa alakerrassa. Mitä meillä on täällä? Nämä ovat vain tavaroita, joilla taloa korjataan. Nämä ovat vain Malejä. kodinkoneita ja sellaisia juttuja. Afrikkalainen naamio on yhä täällä. Täysin puusta veistetty. Mikä upea. Siellä on jopa etana sisällä. Se on ihanaa. Ja sitten meillä on juna, jossa joku makaa tässä. Santa Fe. Shaikki Chilson. Shakkinappulat. Wow. Niin monta asiaa. Jos katsot tarkasti, kun kuljet hylättyjen paikkojen läpi, voit löytää niin paljon entisten asukkaiden tavaroita, jotka kertovat tarinan siitä, mitä näissä paikoissa tapahtui. Luulen, että päädymme nyt siihen keittiöön. Joo. Se on täysin hajoamassa. Rapistuminen on ihan hullua. Joo. Tämä teline oli ennen tuolla seinää vasten, mutta nyt se on kaatunut kokonaan. Mitä täällä oli? Ai, täällä on jotakin pelilautoja. Älä koske siihen, kiitos. Se saattaa pudota. Tässä näemme shakkilauden. Ja suurin osa tavaroista on pudonnut sieltä. Voit nähdä tämän klassisen junan. Se on uskomatonta. Tiedän, että jotkut faneistani ovat suuria pienoissynien ystäviä, ja siksi näytän nämä kaikki yksityiskohtaisesti juuri heille.
Tämä tuoli kirjaimellisesti kannattelee tätä koko hyllyä, kuten näet. Se on ainoa asia, joka pitää sitä pystyssä. Nyt meillä on patti täällä alakerrassa lattialla. Jostain oudosta syystä. Tämä oli keittiö, jossa perhe kokkasi, ja tämä saattoi olla myös heidän ruokailutilansa. Tässä paikassa on paljon homekasvustoa ja lahoa. Tämä on vanhanaikainen pastakone. Voit käyttää tätä sivusta ja sitten sitä voi kääntää. Se on nyt todella ruosteinen, mutta näin tekisit pastaa käsiin. Jotkut ihmiset tekee sitä yhä nykyään. Kai niin. Joitan kuvia Kroatian perinteisistä vaatteista. Wow. Se on tietenkin vaan vettä. Ei sitä et tarkoittanut. Joo. Halusin avata tämän. Joo, ovi on sitä vasten. Ovi on seinää vasta. Seinä, Juuri niin. juuri Oli niin. silleen, että halusin avata jääkaapin, mutta siellä ei ole enää mitään. Vanhanaikainen puhelin. Tällainen pyöritettävä valitsin. Se ei enää toimi. Mitä luulet, että tämä huone oli ennen? Komero? Joo, varastotila, komero. Jotain sellaista. Katso tänne päin. Wow. Danny. Meillä on sotilasasu tai metsästysasu. Luulen, että se on sama, jota hän käytti alakerran kuvassa. Kuten näette, Joo, se on jotain. katsotaanpa. Tarkista se. Wow, silmälasit. Hiihtomaski, jossa on Kroatian lipun värit. Ja tässä näemme myös Kroatian lipun. En todellakaan usko, että tämä oli sotilasasu. Tämä on ehdottomasti niin. metsästystä Näyttää varten. metsästysasulta. Se on metsästystakki kyllä. Wow. Ja tämä on luultavasti hänen vaimonsa oma. Se on täysin hajoamassa. Siinä on eläimen karvaa joka puolella. Voi luoja. Tämä on. Matkalaukutkin ovat täällä ylhäällä. Hänellä on myös tämä hattu. Wow. Makaa yhä tässä, täysin peitettynä. Hullua. Niin monta kaunista asiaa on levällään ympäri taloa. Ai niin, ja tämä oli hänen työkalupakkinsa, jotka on varmaan tarkoitettu korjaamaan kaiken B&B:n sisällä. Täällä on suihkuletkuja ja kaikkea. Se on aivan uskomatonta. Ja katon myös tätä käsilaukkua täällä. Tämä kuului hänen vaimolleen. Okei, katsotaanpa toista. Ai niin, ja tämä oli kotelo, johon hän laittoi aseensa. Kun hän meni metsään, hän laittoi aseensa tänne. Tänne jäi jopa joitakin negatiiveja. Wow. Okei, mennään pidemmälle. Katsotaan, näenkö täällä jotain muuta mielenkiintoista. Täälläkin on Tide pesuainepurkkeja. Oho, anteeksi. Mitä minä mistasin? Se on Kroatian lippu, uusi sellainen. Minun täytyy ottaa se pois. Joo, Kroatia. En tiedä, onko minulla faneja Kroatiassa, mutta jos katsot Kroatiasta, kannata maatanne. Joo. On mahtavaa nähdä se Kroatian lippu. Wow. Otetaan se mukaan koko tämän tutkimusmatkan ajan. Teen näin. Valmista. Kroatia. Ja nyt päädymme talon pyykkitilaan. Pesukoneet, kuivauskoneet. Täällä pestäisi kaikki bed and breakfastin pyykit. Katsokaa tämän seinän takapuolta, joka on täysin hajoamassa. Nämä ovat seinän palasia, jotka ovat pudonneet pesukoneiden päälle. Näen jopa, että jäätä on muodostumassa talon sisälle, koska siellä on tällä hetkellä vuotoja. Siellä on jääpaanne ulkopuolelta. Täysin hullu. Wow. Luulen, että meillä on täällä jonkinlainen neulontanurkkaus, mutta en ole varma. Joo, työalue. Työalue, juuri niin, hitsauslasit ja semmoiset jutut Ja ovat täällä. Täällä on vielä yksi huone lisää, joten alakertaan tarvittiin myös esimerkiksi WC, pesutila, kylpyhuone. Ja tässä oli heidän kylpyhuoneensa.
Todella pieni, täytyy sanoa. Joo. Onko tämä? En ole koskaan nähnyt kenenkään käyttämään tätä. Tällä pestään selkää, eikö niin? Joo. Etkö ole koskaan nähnyt? Ei, me emme käytä tätä Belgiassa kuitenkaan. Ai, Portugalissa me käytämme sitä Niin, paljon. okei. Me käytetään enimmäkseen pesulappua. Joo, me käytämme kaikkea. Enimmäkseen vanhemmat ihmiset käyttävät sitä, mutta okei. Kyllä, me käytämme sitä yhä. Ja nyt meillä on suihkupää ja kaikki siellä. Rakastan sitä, että heillä on jopa kuvia hirvistä ja metsästyskoirista roikkumassa seinillä myös tällä puolella. Se on uskomatonta. Ja sitten tuolla alhaalla ihana Doppelt C Papered Lin. Selvä. Nyt on aika katsoa yläkertaa, jossa on bed and breakfast-alue. Odotan innolla, että pääsen näyttämään sen sinulle. Selvä. Ja sitten palaamme takaisin talon käytävään. Wow. Itse asiassa en ole vielä täysin esitellyt käytävää, mutta täytyy sanoa, että pidän myös talossa käytetyistä väreistä. Olen itse värisokea, mutta tiedän, että tämä on hyvä väri. Tämä on pinkki, eikö niin? Joo. Joo. Sellainen pinkin beige. Joo. Brankon hatut roikkuvat yhä täällä. Ja myös omat sateenvarret molemmille. Wow, kato tätä, Danny. Siellä on pieni keinotuoli, jonka päällä on kukkia. Tyypillisesti amerikkalainen ja kanadalainen. Keinutuoleja ei juuri löydy Euroopasta. Ne ovat hyvin harvinaisia. Tää on niin kylmä, ettei se edes aukea. Täällä sisällä on kirjaimellisesti jäätynyt vesikulho. Se on hullua. Okei. Ja katsokaa tätä mestariteosta, jota kohti lähdemme nousemaan. Tämän paikan ylempiin kerroksiin. Ja katsotaan, mitä voimme löytää sieltä ylhäältä. Mutta ole varovainen, Danny. Ei ole. Vapaita huoneita ei ole tässä paikassa. Ja se vie meidät talon ylempiin kerroksiin. Kato tänne käytävään. Ehkä kun vieraat saapuivat, he sytyttivät nämä kynttilät ja tekivät tästä paikasta mukavan ja viihtyisen. Heillä oli myös tämä ruukkumaljakko täällä käytävässä, jossa oli joitakin kuihtuneita kukkia. Joten samanlainen kattokruunu roikkuu täällä katosta. Ja se vie meidät yläkerroksiin, jossa vierashuoneet ennen sijaitsivat. Wow, ensimmäinen huone, johon kurkistan, on yksinkertaisesti upea. Katso tätä. Eikö tämä olekin kaunisteni? Kyllä, on. Näyttää tyttöjen huoneelta. Ehkä tavan tytöt nukkuivat täällä ylhäällä. Tämä näyttää ihan siltä huoneelta, jossa tytöt ennen nukkuivat. Joo, silloin kun he olivat pieniä, sängyt näyttivät todella pieniltä. Joo, ne on todella pieniä. Mutta tämä järjestely kertoo minulle selvästi, että talon tytöt nukkuivat täällä. Heillä oli jopa tällainen ruusukattokruunu roikkumassa täällä katossa. Ja katso sitten itse kattoidani. Anteeksi, minun täytyy seistä sängyllä, mutta meillä on näitä vesitaskuja roikkumassa täällä tässä katossa. Voi hyvänen aika, minä juuri Älä koske siihen. koskin yhteen, mutta nämä ovat vesitaskuja, jotka ovat täynnä tai jotka olivat aiemmin täynnä vettä. Ja ne on tavallaan stalagmiitteja vai stalaktiitteja. Stalaktiitteja. Stalaktiitteja roikkuu alaspäin. Wow, tehty katon maalista. Kuva Venetsiasta, kuten näette. Se on ihana. Wow. Katso myös noita valokatkaisijoita, jotka ovat täällä. Huomaat, että jokaisessa huoneessa on erilaiset valokatkaisijat. Voi ei, en ole vielä huomannut sitä. Keskitytään myös valokatkaisijoihin, kun kuljemme täällä. Ja tässä on edelleen perattu sänky, jossa yksi tyttäristä nukkui tässä huoneessa, ja sängyn päässä on kaunis muovikukka. Täällä meillä on käsinkirjoitettu lappu. Miten voit?
Tämä on käännös Kroatiasta englanniksi. Miten menee? Baboja tri. Minulla menee hyvin. Entä sinulla? Anteeksi ääntämisestä, jos olet kroatialainen ja puhut kroatiaa. Ja sitten meillä on täällä lasten My Little Pony-hahmo, jolla he leikkivät. Ja heidän peilipöytänsä on myös täällä. Todella hienosti järjestetty. Kukka ja kaikki. Lamppu siinä päällä. Ja peili edessämme. Se on uskomatonta. Voi, hyök. Oi, tuo on pyhä tikkari. Ei. Joo. Se on luultavasti todella vanha. Joo. Se on luultavasti muutama vuosikymmenen vanha, mutta se on silti pehmeä. Se on itse asiassa ällöttävää. Joo. Ja sitten meillä on myös toinen sänky. Ja voit katsoa tämän paikan lumiselle takapihalle. Danny, tule katsomaan tänne. Tämän huoneen tytöillä oli jopa mahdollisuus sulkea huoneensa, joten heillä saattoi olla oma yksityisyytensä, kun vieraita oli talossa. Selvä. Ja sitten päädymme taas paikan käytävälle. Kuten sanoin aiemmin, keskitymme nyt hieman enemmän valokatkaisijoihin. Katsokaa näitä upeita valokatkaisijoita, joita meillä on täällä. Ja ne ovat mielestäni myös tyypillisesti kroatialaisia. Koska mä en ole nähnyt tällaisia vielä missään Yhdysvalloissa. Ja Kanadassa. Sanon koko ajan Yhdysvallat, mutta sinähän olet Kanadassa, Leslie. Tässä, oikealla puolellamme. On mielestäni yksi parhaista ja kauneimmista kylpyhuoneista, joita olen koskaan nähnyt. Ihan vaan värin takia. Ja sen muotoilun vuoksi. Mitä mieltä olet tästä kylpyhuoneesta, Danny? Kerro rehellinen mielipiteesi. Se on kaunis. Väri todella erottuu. Tämä on turkoosi, eikö niin? Mikä? Turkoosin väri, eikö niin? Turkoosin vihreä. Se on tavallaan akvavihreä. Joo, akvavihreä. Rouvan kaunis mekko. Hildegard. Aika on pysähtynyt melkein keskiyöhön. Yläpuolellamme täällä. Ja tämä oli se pieni pesuhuone, jossa he kävivät, harjasivat hampaansa ja hoitivat kaikki aamutoimensa. Jopa heidän hammasharjansa on yhä täällä. Puoliksi käytetty hammastahna tuubi on yhä täällä. Jostain oudosta syystä. Se on outoa. Tässä on puhelin. Niin, puhelin kylpyhuoneessa. Joo, se on kyllä jotain erikoista. Wow. Kaikki on yhä täällä jäljellä. Kato tänne alas. Kaikki heidän tuotteensa. Se on tarkoitettu hiusten kihartamiseen. Ja sitten takanasi velini. Meillä on vessa. Ja pesutila. Kylpyamme ja kaikki muukin. Ja tuolla ylhäällä sulla oli jopa kattokruunu roikkumassa. Eikö se olekin aivan ihanaa? Anteeksi. Haluan vilkaista nopeasti. Paljon itse kaikki on yhä paikallaan. Ja tää kertoo mulle aina, että kyseessä on aikakapseli. Aina kun näet WC-paperrullan roikkumassa hylätyssä paikassa, tiedät, että kyseessä on aikakapseli. Silloin kaikki on jäänyt paikoilleen. Uskomaton. Ja jopa heidän pyyhkeensä ovat täällä. Oven Aivan takana niin. roikkuvat yhä. Kaunis huone. Olen vaikuttunut. Olen todella vaikuttunut. Selvä. Vielä muutama huone täällä alhaalla. Sitten tällä puolella on yksi huone. Luulen, että tämä oli enemmän toimista-alue, jossa he hoitivat kaikki heidän Liiketoiminta. kirjanpitoa ja liiketoimintaa ja sellaista, kyllä. Mikä soitin täällä onkaan? Tämä ei todellakaan ole oikea soitin. Luulen, että se on vain koriste. Joo, se vaikuttaa koristeelta. Mutta se on todella hienoa puutyötä. Se on kauniisti veistetty. Joo, se näyttää jonkinlaiselta kitaralta tai joltain sellaiselta, mutta sitten sen voisi ehkä ripustaa seinälle näin. Joo. En ole varma. Täällä on ihana istumapaikka. Kaikki kirjat ja kaikki muu ovat yhä siellä. Schwarzpulver.
se tarkoittaa mustaa ruutia. Schwarzpulver, se on itse asiassa saksalainen kirjo. Selvä. Paljon kirjoja sodasta. Ja kaikkea. Täällä näkyy US Combat, amerikkalainen maavoimien aseistus. Todennäköisesti talon mies oli hyvin kiinnostunut tällaisista asioista. Taide Bosnia ja Herzegovinassa. Se on maa, joka on hyvin lähellä Kroatiaa. Kroatian lippu roikkuu taas täällä. Ja stereojärjestelmä tuolla ylhäällä. Jopa pienoishävittäjiä. Wow, joo. Hän rakensi ne itse. Todella innostunut tästä. Sitten täällä on vielä joitakin kirjoituskoneita. Nämä ovat esineitä, joita ei nykyään enää juuri näe. Niitä on useita, 1, 2, 3 kirjoituskonetta. Ja myös tämä hyvin klassinen tietokone tässä. Wow. Kokonainen kaappi täynnä VHS-kasetteja. Hirven metsästys. Todennäköisesti Bro. täällä. Siellä on ne videot hänestä metsästämässä. Joo, wow. Ja nämä ovat kaikki muistoja ajalta, jolloin he olivat vielä Kroatiassa. Näet niistä, että niihin on jopa kirjoitettu Kroatia 2001. Niin paljon muistoja on yhä jäljellä tässä kaapissa. Pitäisi olla laitonta jättää jotain tällaista jälkeensä. Niinpä. Tämän pitäisi, Ne muistot ovat korvaamattomia. heidän pitäisi tulla takaisin ja hakea ne. En ymmärrä, miksi ne 2 tytärtä eivät tule tänne ja hae Aivan. niitä muistoja. Hyvin surullista tajuta se. Ja ajatella, että se menetetään ikuisesti. Luultavasti joku ostaa ton talon jossain vaiheessa. Remontoisi sen ja heittää kaiken tän roskalavalle. Se katoaa ikuisesti. On surullista ajatella sitä. Se on todella surullista, bro. Okei, ja sitten meillä on shakkilauta. Eli ne shakkinappulat, jotka näimme alakerrassa. Ne Joo, laitetaan sopisivat se ehdottomasti siihen. tähän. Joo. Osaatko pelata shakkia, Danny? Kyllä, osaan pelata shakkia. Meidän pitäisi pelata shakkia. Selvä. Kiinnostaa, kuka voittaa. Wow. Kaikki vaatteet. Ihana vuoristo. Minä ja Danny olemme molemmat luonnonystäviä. Aivan, kyllä. Ja meillä ei ehkä olisi ollut. Lähdetäänpä pienelle kierrokselle. Anteeksi, joo, olin hetken aikaa hajamielinen. Hetken aikaa se on kameran kanssa. tyhjä. Se on tyhjä, joo. Mutta sait tämän huoneen nyt valmiiksi. Mutta puhutaanpa sitten jostain muusta. Joten olemme juuri päättäneet matkustaa yhdessä pari vuotta. Joo. Se on suunnitelma. Katsotaan, Katsotaan. pystymmekö tulemaan toimeen keskenämme niin pitkään, mutta ensi vuonna aiomme matkustaa koko Euroopan halki pakettiautolla, jota rakennan yhdessä isäni kanssa. Tämä tulee olemaan erityistä, koska aiomme leiriytyä tulee luonnossa. hullua. Aiomme käydä kaikissa palatseissa ja kokea kaikenlaista Euroopassa. Olen niin innoissani. Niin minäkin. Jakaa tämä kokemus kanssasi. Olen niin innoissani. Sinulla ei ole aavistustakaan. Tämä tulee olemaan eeppistä. Se tulee olemaan eeppistä. Upea. Yhdysvallat ja Kanada tulevat myös olemaan eeppisiä. Joo. Olemme nyt olleet täällä viikon. Joo, suurin piirtein viikon. Mitä mieltä olet Kanadasta tähän mennessä? Ja tämä on myös ensimmäinen kerta, kun matkustat Euroopan ulkopuolelle. Joo, ja lentäminenkin. Tämä on ollut ihan hullu kokemus. Kanada on täysin erilainen kuin Portugali. Olen nähnyt eron näiden 2 maan välillä. Se on ihan hullua. Ulkona on lunta. Ulkona on lunta. Ulkona on kirjaimellisesti valtavasti lunta, kuten näet. Ja Danny ei itse asiassa ole koskaan matkustanut Portugalin ulkopuolelle, joten Joo, tämä lumimäärä on ihan hullua, joten se on uskomatonta. Olen niin innoissani matkustamisesta kanssasi Euroopassa. Sen täytyy Varsinkin olla. pakettiautolla, siitä tulee ihan hullua. Siitä Kokemus tulee tulee mahtavaa. olemaan ihan hullua. sitä halusin välittää. Rakastamme luontoa ja aiomme nähdä sellaisia asioita ja dokumentoida niitä sekä tutkia paljon hullujakin paikkoja. Niin innoissani. Tehdään se, bro. Tehdään se. Jatketaan nyt tätä tutkimusmatkaa. Okei. Ja sitten käytävältä. Meillä on täällä toinen huone, joka oli aikoinaan osa bed and breakfastia. Mutta sitä ei ole käytetty pitkään aikaan. Patjat on pinottu seinää vasten. Täällä näkyy vielä paljon vaatteita jäljellä. Mietin, voisiko tuo kuulua Heidegradille. Kuten näet, täällä on paljon perinteisiä vanhoja vaatteita. Todella mielenkiintoista. Tässä huoneessa on vielä muutama tavara, kuten laukku ja sellaista. Älä pudota sitä. Taaskin vihkonen. Ja sitten yläpuolellamme tietysti toinen kattokruunu. Katso tätä, Danny.
Mitä löysit? Wow, okei. Tuo on kaunis silitysrauta. Luulen, että se on 60- tai 70-luvulta. Todella perinteinen silitysrauta. Katsotaanpa, missä se on valmistettu. Se on valmistettu Hongkongissa. Selvä. Onpa pitkä aika siitä, kun olen nähnyt Hongkongissa valmistettuja tuotteita. Ei täällä ole paljon mielenkiintoisia asioita. Meillä on naisen mekko. Tämä näyttää hyvin perinteiseltä mekolta. Joo. Hyvin perinteinen kroatialainen mekko. En ole koskaan nähnyt tällaista tyyliä ennen. Ja tietysti meillä on myös nämä valaisimet tässä huoneessa. Mielestäni on todella mielenkiintoista, Danny, että valaisimet sopivat yhteen seinällä olevan koristeen kanssa. Aivan. Näet, että tässäkin on täsmälleen sama kuvia. Ja kaikki vyöt roikkuvat tässä ylhäällä. Wow. Ihana vaaleanpunainen taas. Joo. Tervetuloa takaisin. Käytävässä. Selvä. Ja sitten päädymme, uskoakseni, tämän paikan viimeiseen huoneeseen. Mutta uskon, että tämä on myös yksi tämän paikan mielenkiintoisimmista huoneista. Näetkö? Se tapahtui minulle taas. Lattian palaset törröttävät ja paikka rapistuu. Olisi syntiä tuhota tai purkaa tämä paikka, mutta luulen, että niin tulee käymään. Niin. Sitä ei voi enää korjata. Se on hyvin rappeutunut. Katso kattoa täällä. Tuolla on iso pullistuma, johon ennen kertyi vettä. Mutta joo. Käydäänpä tämä huone läpi ja katsotaan, mitä täältä löytyy. Ensimmäinen asia, jonka haluan näyttää, on Kroatian kartta tuossa seinällä. Olen käynyt Kroatiassa vain yhdessä kaupungissa, ja se on täällä Pulassa. Mutta en ole vielä kiertänyt koko maata. Aiomme tehdä sen pakettiautolla, Danny. Televisiovieraille, jotka majoittavat tässä huoneessa. Itse asiassa 2 televisiota. Yksi Philips, se on todella moderni, tai ainakin oli aikoinaan moderni. Mutta tämä on hyvin vanha kappale. Zenith, yritys, josta en ole koskaan kuullut. Siinä lukee Space Command. Se on todella kaunis. Joo. Koko laatikko. Sen puutyöt ja kaikki. Ja tää oli ennen kaiutin. Mutta siinä on hienoa muotoilua ja puutyötä. Se on kuin maalaus. Ja sitten voit avata sen. Ja sitten sinulla on kaikki television säätimet tuolla. Wow. Kroatialainen. Kaikki täällä on kroatialaista. Katso tätä puhelinta, joka meillä on täällä. Näet koko sisäisen piirilevyn, emolevyn ja kaiken muun. Ja siinä lukee Communication Canada. Se on valmistettu Malesiassa. Tämä näyttää lasten puhelimelta. Joo. Mutta luulen, että se on oikeasti toimiva puhelin, eikö niin? En tiedä. Joo. Näyttää lapselliselta värien ja kaiken muun takia, mutta joo. Katso emolevyä tuolla. Se on aika kehittynyt. Joo. Sanoisin niin. Ja sitten meillä on täällä vielä yksi valokuva-albumi jäljellä. On todella vaikea siirtää sitä, koska sen edessä on peili. Katso tätä. Koko Croatian Historia. Kaikki kuvat paikoista, joissa he ovat joskus käyneet. Jopa joitakin postikortteja on jätetty tänne. Se on uskomatonta. Selvä. Ja sitten aiomme avata tämän. Rakastan tätä kaappia, jossa on verhot. Ja katsopa näitä 2 kahvaa, jotka meillä on tässä edessä. Ja nämä ovat peuranpäitä, joita voi vetää ulos. Ja sitten avata kaapin. Wow. Ja tämä paljastaa jonkinlaisen alttarin entiselle omistajalle. Ehkä meidän pitäisi laittaa valo päälle, jotta näemme tämän kaapin sisäpuolen paremmin. Luulen, että tämä on jonkinlainen metsästysalttari, kuten näet, Danny. Kuten kaikki nämä metsästyskuvat, joita meillä on täällä. Nämä olivat vöitä, joita he käyttivät. Siellä on torvia, fasaanit, villisijat, kaikkea mahdollista. Ai, saksalainen lippu. Näimme tässä talossa jo paljon saksalaisia kirjoja. Ehkä entisillä omistajilla oli myös saksalaisia sukujuuria. Niinpä. Yhdistettynä heidän kroatialaiseen taustansa. Todella mielenkiintoista. Se kaatuu.
Muutamia kuvituksia ja kuvia sekä kaikkea muuta on vielä täällä jäljellä. Meillä on jopa tämä lippis. Luultavasti käytän tätä metsästäessä. Onko tämä entinen presidentti Kroatiasta? En usko, että tämä oli paikanomistaja. En tiedä. En tiedä minäkään, mutta sitten meillä on amerikkalaisen USA:n, Kanadan ja Kroatian. Ai, ne kuuluvat yhteen. Tämä on Kroatian jalkapalloliitto. Selvä. Joitain mielenkiintoisia asioita. Joo, todella mielenkiintoista. Rakastan tätä kaappia. Rakastan sitä todella paljon. Täällä ei ole mitään. Selvä. Ja sitten katsotaan tätä huoneen puolta. Tämä on eräänlainen oleskelualue vieraille. Tässä on istumapaikka ja sitten tietysti meillä on myös Kanadan lippu edustamassa tätä maata. Tuolla ylhäällä meillä on diplomi, joka on myönnetty Branimir Pasalicille, joten se on luultavasti heidän tyttärensä. Tämä diplomi on myönnetty hänelle, joka on suorittanut 4-vuotisen kurssin iltakoulussa ja saavuttanut tyydyttävän arvosanan sekä todettu arkkitehtuurin ja rakennustekniikan tutkinnon arvoiseksi. Wow, arkkitehtuuri. Hyvä hänelle. Vuosi 1976, sehän oli itse asiassa kauan sitten, joten heidän lapsensakin ovat jo hyvin vanhoja. Aivan niin. Niin, joten jos hän valmistui silloin, siitä on 50 vuotta. Hän on nyt vähintään 70. 70 tai 80, se on hullua. Joten ne on luultavasti jo hyvin vanhoja myös. Joo, täällä meillä on laserosoitin, joitakin television kaukosäätimiä. Ja mikä tämä laite on? Siinä lukee VIX. Tiedän VIXin siitä. Joo. Nenäsumuta ja sellaiset jutut. Luulen, että se on vain ilmanpuhdistin. Puhdistin. En tiedä, miten sitä sanotaan englanniksi. Joo, jotain ne puhdistavat ilmaa. Taas yksi metsästysaiheinen kuva seinällä. Kaikki nämä peurat siinä. Täälläkin on lyhty. He selvästi pitävät täällä kristallista. Lyhtyjä on ympäri taloa. Tämä on ihana lakki. Ihana hattu. Myös metsästykseen. Katso tänne. Humberin soveltavien taiteiden ja teknologioiden korkeakoulu. Myös vuodelta 1976. Tämäkin on tyttäreltä. Ja kun katsot taas ulos ikkunasta, näet, että täälläkin on parveke. Ja sitten tällä puolella huonetta, tässä on sisäänkäynti parvekkeelle. Se on valitettavasti lukossa, mutta en menisi sinne muutenkaan. Se on luultavasti hyvin epävakaa. Täällä on toinenkin diplomi. Ja tää on itse asiassa yliopistosta Kroatiasta. En ole varma, onko kaikki kirjoitettu kroatiaksi. Valitettavasti en osaa lukea sitä. Onpa ihana tuoli tässä. Ja jälleen kerran heidän rakkaan maansa lippu. Tässä näet itse asiassa maan nimikirjaimet. Siinä on vuohi. Meillä on 3 leijonaa, kuu ja tähti tässä. Aika mielenkiintoinen lippu. Mutta sen takana on valtava Saksan lippu. Okei, se on... Tarvitsen hetken. Joo, okei. Minun täytyy vain näyttää sinulle, kuinka valtava tämä lippu on. Deutschland, mein Vaterland. Olen itse asiassa osittain saksalainen, joten minussa on 4/4 saksalaista, koska isoäitini oli aikoinaan saksalainen. Voinko kysyä jotain? Joo. Onko tuo lippu ylösalaisin? En ole varma. En aio kommentoida sitä. Ehkä teen virheen. Täällä takana on myös toinen lippu. Ja Kanada? Luulen, että tämä on Kanadan lippu. Todennäköisesti kyllä. Otetaanpa se esiin. Katsotaanpa, mitä tässä on. Siitä näkee jo valkosta. Joo. Katso tätä. Wow. Tuo on todella valtava lippu. He olivat hyvin isänmaallisia nämä ihmiset. Niin monta lippua heidän kodissaan. Tämä saattoi olla tarkoitettu ulos laitettavaksi. Bed and breakfastin ulkopuolelle. Ai, kyllä. Ehkä yksi Saksan lippu sille puolelle, yksi Kroatian lippu ja sitten myös Kanadan lippu. Se on mahtavaa. Rakastan tuota Kanadan lippua itse asiassa. Mielestäni se on todella kaunis, kun siinä on Vaahteran lehti. Okei. Kääritään se kasaan. Wow. Joo, laitetaan se nätisti takaisin tänne taakse. Noin.
Wow. Ja heillä on jopa toinen puhelin Wow. täällä alhaalla. Jokaisessa huoneessa on siis myös oma puhelin. Sanoin, että keskityn valokatkaisioihin. Katsopa tätä kaunotarta, joka meillä on täällä. Todella. Todella kiehtovasti suunniteltu. Joo. Et näe tällaisia edes linnoissa tai palatseissa tai sellaisissa paikoissa. Ne on suunniteltu todella ainutlaatuisesti. Joo, todella kauniita. Sitten Danny, täällä lukee näin. Private, private. Ja tässä ovessa on tapettia. Ja tämä johtaa yläkertaan toiseen makuuhuoneeseen. Oi, Se on vähän jumissa. Voi hyvänen aika. Joo. nyt se aukeaa. Okei, mennään yläkertaan. Wow. Missä me oikein päädymme nyt? Tämä on tavallaan yläkerran huone. Luulen, että tämä on talon ylin kerras. Joo. Ehdottomasti. Ja päädymme yläkerran makuuhuoneisiin, joissa vieraat ennen asuivat. Luulen, että tämä oli ullakko ja se muutettiin. Joo. Ainakin se näyttää siltä. Se on ehdottomasti muutettu jonkin ajan kuluttua. Kuten tarina kertoo, lapset muuttivat pois ja sitten he muuttivat talon aamiaismajoitukseksi. Hyödyntääkseen tämän alueen ympärillä olevia hiihtokeskuksia ja majoittaakseen ihmisiä, jotka haluavat matkustaa sinne. Täällä yläkerrassa on muutamia asioita, jotka ovat todella mielenkiintoisia. Ensimmäinen asia, joka kiinnittää huomioni, on tämä laatikko, joka meillä on tässä edessämme. Sama. Ronson, voinko avata tämän? En ole koskaan nähnyt mitään tällaista ennen. Okei. Ylös? Joo. Okei. Mikä tämä on? Voin säätää lämpötilaa tästä. Viileä, lämmin, keskilämpöinen, kuuma. Ronson Escort. Onko tämä joku hiusten kuivain? Minulla ei ole aavistustakaan. Kyllä, tämä on hiusten kuivaaja. Näen, että siellä on jopa kampa mukana. Okei. Joo, olet Vau, oikeassa. Mielenkiintoinen laatikko. Toinen kirjoituskone tuolla alhaalla, kuten näet. Ja myös entisen omistajan silmälasit on jätetty tänne ylös. Onko tämä kuulolaite? Katso tätä. Kyllä. Wow, okei. Nämä on todella kalliita laitteita ja ne on vain jätetty tänne ylös. Tämä vaikuttaa kyllä todella isolta kapistukselta. Voitko kuvitella tämän, että tällainen olisi korvasi takana? Niin nykyään se on niin pieni. Minun isälläni on kuulolaitteet ja ne ovat paljon pienempiä. Niitä ei edes enää näe. Niin. Mutta tämä on valtava. Joten jollakulla tässä taloudessa oli myös kuulo-ongelmia. Selvä. Katso näitä upeita kollaaseja, joita meillä on täällä seinällä. Joo, katselin sitä juuri. Ne sopivat hyvin yhteen tämän täällä olevan tapetin kanssa. Täällä takana on jopa tällaisia salalokeroita. Joo. Katsotaan, saanko tämän auki. Tätä on tosi vaikea avata, koska se on vaan Voi luoda, että onko toinen menee kiinnitetty siihen. seinään, joo. Sitä ei edes voi avata. Joo, näytetään ne muutkin, joo. En aio edes yrittää enää. Okei. Ja sitten meillä on täällä tämä mukava tuoli, jossa paikan vieraat voivat lukea mukavaa kirjaa. Päivä, jolloin pommitimme Utahia. Tämä ei ole mukava kirja. Päivä, jolloin pommitimme Utahia. Mutta he voisivat lukea täällä ja rentoutua hetken. Olisi ollut ihanaa yöpyä tässä bed and breakfastissa. Aina kun olen matkalla, rakastan aina yöpyä bed and breakfast paikoissa. Meillä on täällä nämä vastuuvapautuslomakkeet, joten ehkä paikan omistajat voisivat lohduttaa vieraitaan ja vilkuttaa heille heidän lukiessaan kirjaa. Onko tämä jonkun paljon matkustaneen matkalaukku? Oho, tässä on vielä miehen nimi, Branko Pasalic, yhä siinä kiinni, joten tämä oli hänen matkoiltaan ympäri maailmaa. Wow, se on Todella vanhan ajan. kaunis matkalaukku. Todella vanhan ajan. Joo. Katsoin tuota Lufthansan tarraa, yritin nähdä, löytäisinkö jonkin kohteen, minne hän ehkä matkusti. Ehkä hän palasi kotiin Eurooppaan. Ja sitten täällä on sängyt, 2 identtistä sänkyä 2 vieraalle tässä huoneessa. Täällä on vielä naisen kengät seisomassa edessä. Jääneet tänne. Se on upea. Katsotaanpa tätä puolta. Meillä on täällä vaaka. Se näyttää paunoissa.
joten ei tarvitse nolostua liikaa, mutta painan 185 paunaa. Luulen, että painoni on ihan hyvä, joten En tiedä paljonko se on kiloina. En tiedä 80 kiloa muunnosta. tai jotain sellaista. Joo. Ja sitten meillä on toinen peili täällä ylhäällä. Ja täällä on myös joitakin kenkiä. Tässä talossa on tavaroita kaikkialla. Wow, katso tätä kultaista tapettia, Wow. joka meillä on täällä takana. Se on uskomatonta. Kauniita kukkia. Ja sitten myös verhot täällä. Nämä ihmiset todella osasivat suunnitella talon ja tehdä siitä viihtyisen, koska minä todella pidän tästä. Ja sitten täällä ylhäällä tämän huoneen vierailla olisi oma kylpyhuone. Erityisesti heille. Kuten näet, kaikki on yhä siellä. Upea. Tämän kylpyhuoneen katto. On melko matalaa. Joo, tämä on todella pieni kylpyhuone tähän huoneeseen nähden. Eikä täällä ollut suihkua, joten heidän piti käyttää alakerran suihkua. Olet oikeassa, olet oikeassa. Jopa kaikki pyyhkeet ja kaikki muu ovat yhä täällä. Ja sitten päivän kysymys. Miksi WC-istuimen päällä on matto? Onko tämä jotain kanadalaista? En ole koskaan nähnyt tällaista elämässäni. Ei edes Yhdysvalloissa. Tämä on jotain kanadalaista. Se ei enää vedä. Ja myös vessapaperirulla on yhä täällä. Selvä. Sitten meillä on vielä muutama asia tässä huoneessa. Se on tuolla ylhäällä. Kattokruunu roikkuu siellä yhä. Wow. Joku selitti minulle, miten messinki ja kupari erotetaan toisistaan, mutta en vieläkään ole saanut selville, onko tämä messinkiä vai kuparia. Tämä upea kattokruunu. Tämä upea kattokruunu roikkuu katosta. Ja sitten minun täytyy vielä näyttää sinulle ne lokerot. Luulen, että tämä on yksi niistä, eikö? Joo. Onko tuolla takana jonkinlainen säilytystila? Kyllä, se on säilytystila. Sinne säilytettiin erilaisia tavaroita, puuta ja muuta sellaista. Todella hyvin piilotettu. Joo, juuri niin. Selvä. Ja sitten menemme alakertaan ja taas. Tapetin palaset, ne ovat kaikki irronneet. Okei, mennään alakertaan. Mennään alakertaan tässä kodikkaassa kodissa. Rakastan vain kuljeskella täällä ja ihailla, millaista täällä oli ennen vanhaan. Kaikkialla olevat esineet, kattokruunut ja sisustus. On jo surullista, että olemme tulleet videon loppuun, Danny. En halua jättää sinua taakseni. En halua koskaan lähteä tästä talosta. Katso tätä oleskelualuetta. Lopetetaan video täällä. Aion istua hetkeksi alas ja kuvitella, millaista täällä oli silloin, kun ihmiset vielä asuivat täällä. Kun bed and breakfast oli vielä toiminnassa. Branko, mikä on isän nimi? Joo. Hellegrat, mikä on äidin nimi? Luulen olevani oikeassa. Joten kiitos teille molemmille elämistänne, kiitos kaikesta. Toivon, että teillä on hyvä olla siellä ylhäällä ja että teillä oli ihana ja rauhallinen elämä. Jos pidit tämän viikon videosta, tykkää siitä, tilaa kanava tuolta alhaalta, jos olet uusi täällä, koska et halua missata näitä videoita. Ja kuvauksessa on myös linkki Patreoniin, jonka kautta voit auttaa meitä matkustamaan ympäri maailmaa. Olemme vielä hyvin nuoria. Polttoaine on yhä todella kallista. Kaikki matkustamisessa on kallista ja pienikin lahjoitus auttaa meitä lähtemään ja tekemään näitä videoita. Kiitos teille kaikille todella paljon ja nähdään ensi viikolla uudessa hullussa seikkailussa. Hei hei, rakastan teitä.